Amen. Tähän väliin me annetaan Alatalo Olaville mahdollisuus kertoa henkilökohtainen uskoon tulotodistus. Terve teille, Alatalo Olavi Raahen Pieningistä. Rakensin sinne omakotitaloani 82 vuonna. Ja silloin rakennettiin tätä ihanaa temppeliä. Mutta minun rakentaminen oli vähän erilaista kuin täällä olevien rakentajien. Lähes joka naula siellä on löyty kirosanaan säästyksellä. Olen ajatellut jäljestäpäin, että varmaan monella rakennuksella ei moneen miehen niin paljon kiroilla kuin minä kiroilin siellä rakentaessani sitä omakotitaloa. Mutta oli silti samalla etsijän paikalla. Minä kiusasin uskovia hirviästi Raamatun tutkimiseen. Mä tutkin itse Raamattua ja koitin tehdä niin uskon niin kuin vähätellä, että tämä ei pidä totta. Mutta Pyhä Henki teki työtään koko ajan minun sydämessä. Ja siellä oli Koksasta pariskunta, joka aina tuli juttelemaan mun kanssa. Ja tämä rouva lähti itkien melkein aina pois, kun se ei pärjännyt minulle väittelyssä. Ja mieskin nauroi, mies ei ollut uskossa. Siinä sai meidän rouva kuulla taas, että usko asioista. Mutta siltikin Jumalan Pyhä Henki teki työtä ja tuli sille paikalle, että tuntui, että jos Jumala on olemassa, voi kerta kaikkiaan. Minä opetan lapsille, että Jumala ei ole. Mä olin täysin ateisti. Mä paransin maailmaa tuolla vasemmistojärjestössä, jopa kommunistisessa puolueessakin. Ja ihan, en minä vieläkään tiedä, että mä en sen mitään väärin olisin tehnyt sitten. Hyviä asioita halusin, että olisi tasa-arvoa ja kaikilla ihmisillä olisi hyvä olla. Ja, mutta siitä huolimatta jotakin puuttui sisimmästä ja niin tämä pariskunta Kopsasta tuli jätki. Mä olin muuttanut juuri siihen uuteen omakotitaloon, keskeerästäkin siinä oli vielä. Ja he pyysivät, että miten se oli, helluntaiseurakunnassa on kokous. Lähetkö? Ja merkillistä, samaan aikaan tuli ovelle toinen kaveri hakemaan minua uhkapelirinkkiin. Siinä oli tavallaan elämä ja kuoleman valinta. Tämä kaveri nimittäin lopetti itsensä puoli vuotta sen jälkeen. Mutta mä koin, että jostakin syystä hirviä voimakkaan Jumalan kutsuja, mutta minä lähden tänne kokoukseen. Ja mulla oli heti sisimmässä tunne, että minä annan elämäni Jeesukselle. Olin kuullut sitä niin paljon sitä, että kuuluu antaa elämä Jeesukselle, että Jeesus tulee pian takaisin. Ja niin mä lähdin tänne kokoukseen, istun tuolla kulumassa ihan, jossa mun kirjat on tuolla tässä meidän Raahen helluntaiseurakunnassa. Enkä kuullut yhtään, mitä täällä puhujan paikalla puhuttiin. Sitten mua tänään siinä kylykkeen, että mä ruvean, että haluatko nää vaan antaa elämäsi Jeesukselle. Mutta totta kai, mä oon sitä varten tänne tullut. Ja sanotaan, no mennään tuonne eteen. Mentiin tänne eteen, tuohon polvistun, tuohon alttarille. Ja siinä rukoiltiin mun puolesta. Eikä tapahtunut mitään. Mä ajattelin, että mä en kelevannut Jumalalle. Mä oon totisesti todella huono ihminen, että mä oon niin paljon pilkannut uskovia ja muuta. Kun mä olin kuullut ylivainen kokousta, sillä pitää vähintään kaatua ja helluntaisen kokousta pitäisi lentää selälle. Ei tapahtunut mitään. Mä menin kotiin ja mä olin todella pettynyt. Sitten mä yhtäkkiä tajusin, hetkinen, minä olen uskossa. Minä olen antanut elämäni Jeesukselle. Sitten mä lähdin yövuoroon töihin. Siellä mä kerron työesimiehelle siellä, että mä olen tullut uskoon. Minä rupesin nauraa lääkittin valeella. Viimeinen tästä porukasta, joka tulisi uskoon. Mä että joo, kyllä on tullut uskoon. Ja sitten tuli se kaveri, joka oli ollut ovella, niin hakemaan kortille, se räpsytti korttipakkaa näin, että no niin, lähetäänpä sökölle. Mä ajattelin, että en minä lähde mun uskoon. Älä valehtele, lähettää sökölle. Sitten mä ajattelin, että minä olen tullut uskoon, minä en lähde enää sökölle. Se sanoi, hullu sinä oot, ja lähti ovet paukkuen sieltä huoneesta. No, sen jälkeen mä juoksin vessaan itkemään. Ilosta. Minun sydän tuntui ratkia, kun mä sain todistettua, tunnustettua ihmisten ees, että Jeesus, mä oon tullut uskoon, että Jeesus on minun Herra. Suun tunnustuksella pelastutaan. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi, mutta suun tunnustuksella pelastutaan. Se oli niin kuin konkreettisesti tuli, mä koin pelastusvarmua ja mä olin uusi ihminen siellä vessassa, kun mä itkin, että voi mä oon Jeesuksen oma. Halleluja. Ja siinä hetkessä mulla jäi kirosanatkin pois. Se oli aivan käsittämätöntä. Mä olin niin kovaa kiroilemaan,
Turkin lappalainen ruukavat sanoa. Yhden kerran olin tuolla lentopalloa, mä pelasin kovasti lentopalloa kuulaakin porukaseen. Yhden kerran mennäisi tuolla kiroa sanatta perhe. Niin mä että voi että mikä synnin tein. Nyt minä enää kohta voi uskovaisiksi itseäni sanoa. Yhden vanhemmiston veljelle meni heti, mutta minä melkein kirosin, että pitää kun lopettaa lentopallo. Saatamme kerron, että ei mitään, minunkin pitää ruveta kuntoilemaan, tuo paino nousee. Oli viisas vanhemmiston veli. Oli niin heti täysillä lähin mukaan tähän. Ja Jumala kutsui heti lapsityöhön minut ihan välittömästi. Minä koin sen, kun minä olin ollut jääkiekkovalmentajana, monta eri porukkaa valmentanut. Minulla ei ole hetkiäkään epäilystä siitä, etteikö lapsityö olisi se minun leiviskä ollut tässä. Ja se on edelleenkin, vaikka ikkää on jo yli 70, niin koe vieläkin, että näyttää, että se on elinikäinen tuo kutsu lapsityöhön. Tämmöistä se on sitten ollut. Monia virheitä tein uskon tulon jälkeen, kun oli liian innokas. Ehkä sukulaiset pelotteli Jeesuksen tulemuksella ja kaiken maailman heti, että meni välit poikki moniin ystäviinkin sillä, että kun oli liian innokas, voisi sanoa, että tai en minä tiedä vielä sitä, herra tietää sitä, olenko liian innokas. Mutta mahtavaa on olla täällä. Uskon, että teillä monenlaisia vastoinkäymyksiä on ollut, epilepsia muun muassa, mutta siitäkin Jumala paransi tässä alttarilla rukouskokouksessa. Ei ollut mikään parantumiskokous, mutta sinänsä vaikka meillä on rukouskokoukset aina parantumiskokouksia tavallaan, mutta se ei ollut sillä lailla nimetty mitenkään. Niin siinä olen parantunut ja se on ollut aivan semmoinen Jumalan ihme. Sitä ei uskonut neurologit Oulussa, 3 vuotta piti kulkia, sieltä sai jatkaa sähkötöitä, niin kaiken maailman uniin ilmiä sen muita piti ottaa. Ja tässä se on taivallettu vastoinkäymistä huolimatta, on turvallista tietää, että matkalla taivaaseen, en pelkää koronaa. On jo se Raamatussa psalmissa annettu määrätty aikakin, 70 tai enintään 80. Mä oon ajatellut, että minä olen kiitollinen, tähän asti olen saanut elää. Miksi murehtia jostakin, että kaikkihan me kuollaan täällä. Totta kai minä olen varovainen tuolla niin kuin muuttia kaikkien pykälien mukaan. Koitan toimia, mitä hallitus ja lääkärit antaa, mutta niin en minä pelkää kuolemaa. Minä olen valmis lähteä sinne kirkkauteen sitten, kun Herra kutsuu. Hei, ennen aikoja Jumala ei kutsu ketään tätä pois. Kyllä tämä on ollut niin rikasta elämää kuitenkin kaikista myrskyistä huolimatta. Jeesus on ollut niissä myrskyissä minun kanssa. Siunausta teille jokaiselle.